Kylmäkompressorin öljyn vaihto tämän videosarjan viimeisenä aiheena. Eli kun lähdetään ihan tuohon öljyn vaihtoon, niin katsotaan muutamia näkökohtia liittyen tuohon öljyyn ja sitten tuohon kompuraan. Eli kun me lähdetään vaihtamaan kylmäkompuran öljyä, niin tietysti selvitään, minkä tyyppinen öljy siellä on, mikä on sen öljyn viskosteetti ja kuinka paljon sitä öljyä siinä kompurassa on. Eli mitä järkeä lähteä avaamaan tuosta 5 litran kanisteria, kun on tuollainen pieni pizzeri, mikä menee vaan sitten tämmöinen litran verran öljyä. Eli valitaan toi öljykanisterin koko sen kompuran öljymäärän mukaan. Sitten tuohon kompressoriin. Kun me vaihdetaan öljyä kylmäkompuraan, niin on hyvä käyttää se kompura käyntilämpötilaan 40-45 asteeseen, tai jos sitä ei pääse tekemään, niin sitten sillä kampikamion lämmitysvastuksella lämmitään se kompura. Koska mitä lämpimämpi tuo kompura on, niin sitä vähemmän siinä öljyssä on sitoutunut kylmäainetta. Ja tietysti toinen tärkeä asia, kun me lähdetään tekemään tuota hommaa, niin kompura pitää saattaa täysin paineettomaksi. Että me painevasta kompurasta hoitaa öljyä ulos ja lentää tuonne lattialle aika pitkälle. Lähdetään suorittamaan tuota öljyn vaihtoa askel kerrallaan. Kun me operoidaan mitä tahansa systeemiin, niin täällä on nuo letkut kytkettynä, niin imetään noihin letkuihin alkuun tyhjä. Pistetään tuolta tyhjäpussi päälle. Vedetään sieltä siniseen letkuun. Myös varmistetaan tuo punaisen letku on tyhjä. Jos saat vahingossa operoimaan näitä venttiiltä väärin, niin ei käydä sitten ilmaa tuon punaisen letkuun systeemiin. Pistetään venttiili kiinni. Isku kiinni. Ja stopataan tyhjäpuppu. Sen jälkeen pistää tässä systeemi virrat päälle, systeemi käymään. Avataan tuolta tuo venttiili, otetaan millaiset paineet, siellä on löystypaine tälle tuotoskaariin. Sen jälkeen me suotaan pump down, eli pumpataan kaikki höyryssä sen putkistossa ylimääräisen nestevaraajaan. Ja sen jälkeen me suotaan tuo kompressorin alipaineessa niin käytännössä kompressoria. Eli kun tuo kompura stoppaa, niin vedetään tästä tämä rotolokki kokonaan kiinni, vasta me ollaan operoinut etukäteen tuossa. Ja sen jälkeen vedetään tuolta manuaalisesti käyttämällä pressasta kompuraa, paine tuonne 5,4, 5,5 baariin. Kun se on saavutettu, stopataan vähäksi aikaa kompura, katsotaan paineen pysyvyys. Ja jos tuo paine lähtee nousemaan, niin se on 2 vaihtoehtoa. Siellä kylmäainetta sitoutunut öljy, mikä höyrystyy sieltä, tai sitten tuolla venttiilin kannessa, kun venttiili vähän vuotaa. Se pääsi tuolta lauhduntuen, niin menee tuon purkastunut venttiilin läpi takaisin kompuraan. Eli jos joutuu öljyn vaihtamaan ja tuolla olisi venttiilit vuotavina, niin silloin pitää laittaa toi purkastunut venttiili kiinni. Ja tietysti sitten kun aika antaa yötä, niin operoida ja huoltaa noin venttiilit. Vedetään vielä kerta kellon päälle. Sieltä se menee -0,5 baariin. Jätetään tuolta virrat pois. Otetaan täältä tää letkullinen valmiiksi tonne. Jos tarvitaan tuohon typpeen. Nyt kun meillä on tuolla -0,5 baaria paine, niin suorataan tuossa typällä tuon alipaineen korvaaminen. Eli mä oon säätynyt tähän sen 0,1 baaria paine tuolla painallusventtiilillä. Eli avataan tuolta venttiiliä, tuolta ja näin. Ja päästään sen kevyt typpipaine. Sitten kun se typpipaine on siellä, pistetään tuolta pullolta venttiili kiinni. Avataan täältä tätä letkua ja päästään sieltä se pieni ylipaine pois. Minkä takia mä käytän typpeä? Se on 2 syytä. Koska me ollaan vedetty tuonne -0,5 baaria paine, jos me avattaisiin joku yhdet tuonne kompuraan, niin se vetää saman tien ilmaa ja kosteutta, mitä me tietysti halutaan välttää. Toinen syy tuohon typpeen on se, että kun meillä on tuo typpi käytössä, niin me voidaan painaa nopeasti tuo öljy tuolta kompurasta tuonne astiaan, jos se valuttaisi pelkästään siitä M8 pultin öljyropusta, niin siinä missä on 3-4 minuuttia, niin tällä typpipainolla saadaan se ihan puolessa minuutissa. Eli nyt meillä on sieltä paineet pois. Sen jälkeen me otetaan tuolta pilsi ja avataan öljyroppu. Jos tässä vaiheessa sieltä alkaa stilisemään painetta, niin kääntää sen takaisin tiukkaan tuon öljyropun ja
selvittää minkä takia se paine lähtee siihen nousemaan. Sen jälkeen vasta lähtisi hommaa suorittamaan. Nyt sieltä ei mitään tilisiä, meillä on siellä painimittarikin näyttää nollaa, niin sieltä se öljy lähtee valumaan, niin kun täältä päästään pikkasen typpeä, niin näkee se oli kun pikkupoika männyn juurella. Tulee tosi nopeasti. Eli jos meillä olisi isompi öljymäärä jossain kompurassa, niin siinä voisi mennä 15-20 minuuttiakin, riippuen öljyröpyn koosta. Mutta typen avulla me saadaan. Sitten kun toi öljy on saatu ulos, ja se alkaa rypisemään tuo typpi tuossa, niin suljetaan tätä venttiiliä ja annetaan se lopun öljy sitten valua omalla painolla sillä pois. Sitten tässä vaiheessa juotaan tuota, kun öljy vielä valuu, niin otan tuolta yhdessä olevasta yhteestä toi neuvolettiin kara pois. Laitetaan sinne neuvolettiin vaihtotyökalu kiinni valmiiksi. Sitten tässä vaiheessa, kun öljyroppu laitetaan takaisin kantaa, varmistaa, että tuo kuparitiivistö on hyvässä kunnossa. Me laitettiin se, jos pari päivää sitten yhden öljyvaihdon yhteydessä, niin voidaan laittaa se sinne takaisin. Öljyroppu takaisin kiinni. Ja sitten tässä ihan tällainen kylmäasentajan vataa ranneliike tai momenttia, vaan vetää sen oikeaan tilkkuuteen tuon öljyropun. Ja nyt sieltä on otettu öljyt pois. Tämän jälkeen otetaan täältä tää kiltainen letku takaisin tänne tyhjäpumppuun. Saadaan tänne kiinni. Ja tyhjäpumppu päälle. Sitten toinen kiristää tuolta. Nyt aletaan vetää tyhjätä tonne pompulle. Ja ihan tässä alkuvaiheessa niin me voidaan täältä laittaa toi öljyletku, missä on toinen kupariputken päästä tuonne öljyastian pohjalle. Avata sieltä se ja sitten imeä öljy tyhjän avulla tuonne kompressoriin. Tämä on hirveän hyvä ja siisti tapa tehdä tämä homma. Tuolla on näkölasi ja tuossa on näkölasin ohje. Eli vähintään se vartti sitten alareunasta maksimissaan 3 varttia ylös on sen öljyn täyttö tuonne kompressoriin. Tarkkaillaan tässä tätä öljyn sisämenoa, että se ei ala korisee ilmaa tuolta, niin pidetään pullo pikkasen kallella ja tuolta nurkasta vedetään se kaikki öljy sinne kompressoriin. Ja tämmöinen vartti pullosta jäljellä. Siellä öljyn pinta jo nousee sinne lähdellä ylös puolen välin. Siinä vaiheessa voidaan toi letku pois tuolta, nostaa letku ylös, avataan tämä venttiili, pidetään sormella tätä tupakka tuolta, vedetään kerran, vedetään toisen kerran, ja on saatu öljytyön letkusta pois. Tuolta toi kiinni, otetaan sieltä letku irti, ja sen jälkeen laitetaan silloin uusi neuvoletin karas. Eli kun tuosta avata venttiili, niin nappisti ilmaseen sen karasin. Sitten tässä kevyesti kiinnittää toi kara sinne. Tehdään vielä talon toi inni. Työkalu pois. Sitten laittaa sen suupaisin sitten paikalle. Eli nyt kun on siellä uudet öljyt sisällä, nyt vaan odotellaan, kun toi tyhjäpumpu vetää tyhjön. Ja tässä vaiheessa voidaan laittaa tonne tyhjämittari kiinni. Ja tuo tyhjön taso, mikä pitää vetää, että miten kylmejärjestelmä, se on se 2,7 millibaaria tai sen alla. Eli siellä on jo 2,5 millibaaria mennyt toi tyhjön puolelle. Vertaan pikkasen lisää, vertaan todellakin pikkasen 2 ja sen jälkeen saadaan toi tyhjö pysyä. Ja sieltä on mennyt tuosta 1,3-1,4 millibaaria se huitelee siellä. Sitten kun ollaan varmistettu toi tyhjön pysyvyys siellä, pistetään toi tuosta kiinni, otetaan toi
tyhjämittari irti. Tämän jälkeen me ollaan valmiita laittaa toi kompuri takaisin päälle. Täältä vaan rotolotti auki, virrat päälle, mankku auki. Sieltä se kohta kompuri lähtee rauhoittamaan. Sieltä kompuri rauhoittamaan ja katsotaan paine nousee takaisin sinne 1,5 baariin, mikä oli se lähtöpaine, kun lähdetään suorittamaan öljynvaihtoa. Eli tällä tavalla onnistuu pienen kylmäkompuran öljynvaihto, aikamme ehkä 10 minuuttia. Jos on jotain kysymyksiä ja kommentteja, siellä on se sähköpostiosoite onni.hytti@taitoto.fi. Ja voin aika sanoa täältä jälleen.